Me ollaan tänään täällä Turussa Kakolanmäen jätevesipuhdistamolla. Tultiin tänne kuvaamaan tätä meidän välppeenkäsittelyprojektia. Mukana ne tekninen päällikkö Jarno Arfman. Mukavaa, kun otitte meidät vastaan. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Milloin tämä puhdistamo on rakennettu? Tämä laitos on valmistunut vuonna 2009, eli silloin otettu käyttöön. Paljonko jätevettä te käsittelette näin? Se on tuommoinen 90 000 kuutiota vuorokaudessa. Tarkoittaa siis noin 4 000 kuutio tunnissa virtaamaan. Ja puhdistetaan tosiaan 300 000 asukkaan plus teollisuuden jätevesiä. Tämmöisiä vuotovesiaikana tulee varmaan paljon enemmän. Joo, eli silloin se moninkertaistuu, eli tunti virtaamaan siellä sitten noin 15 000 kuutio paikkeilla. Huomattava ero, joo, kyllä. Miten te päädytte päivittämään tätä välppeen käsittelyä? No meidän vanha laitteisto niin oli heikkokuntoinen ja sen saamat tulokset niin oli myös heikkoja, eli tämä kuiva-ainepitoisuus ja pesutulos oli heikko ja tietenkin sitä kautta se jätemäärä mitä tuli niin oli suuri. Joo. Paljonko teillä suunnilleen oli välpettä niin kuin aikoinaan täällä sitten? Eli sillä vanhalla laitteistolla niin 430 tonnia vuodessa. Kyllä. Ajettiin siis kaatopaikalle tai polttolaitokseen. Voisin kuvitella, että teillä oli aika kovat vaatimukset ja tekniset vaatimukset sitten uusille laitteille. Kyllä, eli tehtiin markkinakartoitusta ja tutkittiin eri vaihtoehtoja, käytiin referenssikohteissa, tutustuttiin messuilla esimerkiksi laitteisiin ja sitä kautta sitten itselle syntyi käsitys, että millaista oikeasti me tarvitaan täällä laitteistoa ja sen kautta sitten määritettiin nämä vaatimukset. Eli haettiin laadukasta laitteistoa, millä päästään mahdollisimman hyvään kuiva-ainetulokseen ja pesutulokseen sen välppeen osalta ja tietenkin sitä kautta sitten mahdollisimman pieneen jätemäärään. Kyllä, totta kai. Se oli päämäärä tietenkin. Just näin. Mennäänkö sisälle katsomaan, millainen se ratkaisu sitten loppupeleissä oli? Mennään katsomaan. Hyvä. Tämä välppeen käsittelyn uusimisen ensimmäinen vaihe oli vaihtaa nämä välpepesurit. Tiedän, että sä olit käynyt katsomassa näitä referenssilaitoksia. Mikä sai sut vakuuttuneeksi, että tämmöiset haluat? No kyllä se tekninen laatu on, eli materiaalit on ihan toista luokkaa kuin jossain sanotaan laaduttomimmissa laitteissa ja sitten niin kuin tekniset ratkaisut oli semmoisia, että ymmärsin, että minkä takia tämmöiset laitteet kestää paljon paremmin kuin jotkut toiset laitteet. Me ollaan nyt tämmöisen huoltotason päällä ja tässä oli vanhoja laitteita ja niiden seassa sitten laitettiin uusia paikalle. Oliko hankala asennuspaikka? No olihan tämä hankala asennuspaikka, mutta eihän se asennus sit itsessään, kun se hyvin suunniteltiin, niin hienostihan se meni joka tavalla. Eli tässä oli haastavaa se, että jouduttiin jopa koneet purkamaan, kun ne nostettiin tänne ylös. Eli niin vähän oli tilaa, mutta hienosti homma sujui. Te ajatte 2 eri pesurilla. Miten se ajotapa toimii? Toimiiko päivän vai puolipäivää? Yksi pesuri toimii useamman päivän, eli se ajotapa liittyy tähän välppeen pakkaamiseen sinne lavoille. Eli ensin pakataan toinen puoli lavasta toisella pesurilla ja sitten kun se on riittävän täynnä, niin otetaan toinen pesuri käyttöön ja pakataan se lavan toinen puoli. Eli näin saadaan se lava tasaisesti pakattua. Tässä asennuksen aikana, niin oliko joku huolenaihe, mitä sulle nousi mieleen, että voisi olla ongelmallista? No itse pidin haasteena tätä hienovälppien vesimäärää sieltä, että mitä käytetään siinä välppeen kuljetuksessa. Eli erityisesti tulvatilanteessa. Tulvatilanteessa ne hienovälpät käy koko ajan. Miten sitten mitoitetaan se ja millä tavalla ajetaan sitä vettä sinne vesikouruihin. Eli tämä oli semmoinen huolenaihe, että esimerkiksi tulvatilanteessa, jos se olisi otettu välppien käynnistä, niin se olisi ajanut koko ajan vettä sinne vesikouruun ja sehän on sitten tietenkin aivan älytön määrä vettä. Löysikö Huber siihen ratkaisun? Löysi Huber yhdessä automaatiopalvelutuottajan kanssa niin pohtisi ratkaisun ja sieltä löytyisi hyvä ratkaisu ja on toiminut erinomaisesti nyt näissä tulvatilanteissakin. Teillä on tämmöinen erityinen piirre, mitä ei olla muille laitoksille toteutettu, eli tämä rejekti tästä pesurista, niin se menee pienelle välpälle tässä seinän takana ja sitten se tulee takaisin
se välpe uudestaan pesureille, eli se kiertää. Joo. Ja sitten hiekkapesureiden orgaaninen aines tulee myöskin tänne. Joo. Miten tämä on vaikuttanut? No ensinnäkin se reaktivesivälppä, niin sen etuna on se, että hiekkapesureilta tämä orgaaninen aines ei mene prosessissa eteenpäin. Eli me saadaan se jo tässä heti hiekkapesurien jälkeen pois välppeen joukkoon se jäte. Ja nyt tietenkin tämä on yhdistetty sitten tämä välpepesurit myös siihen samaan välppään. Ja sanoisin näin, että etuna on se, että saadaan pakattu se tiiviimmin se välpe ja pesty se paremmin, kun se tuodaan näiden pesurien kautta. Aikaisemminhan välpe kuljetettiin ruuveilla ja hihna kuljettimella. Joo. Miten se on nyt vaikuttanut sitten toimintaan, kun ne on vaihdettu vesikouruksi? No huoltomäärät on vähentynyt huomattavasti, toimintavarmuus on parempi. Siinä on varmaan käyttölaitteita vähentynyt. Juu, eli näitä ruuveja oli yhteensä 10 kappaletta ja sitten hihnakuljettimia oli 1 kappale. Ja erityisesti tämä hihnakuljetin on semmoinen paljon huoltoa vaativa kohde ja päästiin siitä nyt sitten tällä muutoksella eroon. Niin, ja sitten vaihdettiin siihen näitä venttiilejä, millä huuhteluvettä huuhdotaan. Joo. Mulle ainakin tässä projektissa oli jännä päivä, kun tämä pitkä hihnakuljetin vaihdettiin vesikourukset. Se oli yli 30 metriä pitkä. Jouduttiin sulkemaan tämä välppeen käsittely 16 tunniksi. Miehiä lapioimassa välpettä. Mitä sä ajattelit tästä työvaiheesta? Jännä työvaihe. Se, että välpehän ei lopu koskaan, eli sitä tulee sieltä koko ajan. Ja tietenkin ei niin mukava työvaihe tietenkään näille työntekijöille, mutta haastava työvaihe ja hienosti sujui. Me vaihdettiin, laskin, että nyt on vesikouruja 87 metriä ja nehän vaatii sitten vettä, jotta se välpe liikkuu siellä kouruissa. Onko tämä teille ongelma, että siihen kuluu vettä? Ei ole ongelma, eli siinähän käytetään teknistä vettä, eli puhdistettua jätevettä siinä. Ja tämä vesi käytetään monen kertaan, eli ensin sitä käytetään siinä kuljettamisessa ja sitten siinä välppeen pesussa. Joo, eli nyt me tultiin tänne välppeen loppupäämäärään, eli välpelavatilaan. Ja Joo. tuosta se välpe nousee noita putkia pitkin noille kippikouruille, mistä ne putoo nätisti tähän karusellille ja lavalle. Miten nyt kun ollaan projekti käyty läpi, niin miten on projekti mennyt Huberin kanssa? No erinomaisesti, vaikka oli haastava hanke, eli purettiin vanhoja laitteistoja ja kuitenkin prosessin täytyisi koko ajan toimia. Kaikki sujuisi hienosti, eli hyvällä suunnittelulla, riskien hallinnalla päästään aina hyvään lopputulokseen. Kyllä. Miten, oletko saanut kaikki sen tuen meiltä, mitä olet tarvinnut tämän projektin aikana? No kyllä, ehdottomasti. Aina kun on ollut jotain haasteita, niin ratkaisut on löytynyt ja pääsääntöisesti ihan kaikki lähti toimimaan ihan ilman suurempia ongelmia. Mielenkiintoinen, mitä puhuttiin tuossa alussa ylhäällä, että 450 tonnia teillä oli välpettä aikaisemmin, niin millaisiin tuloksiin te olette nyt päässeet? Eli nyt vuositasolla se välpemäärä on hiukan alle 100 tonnia. Joo. Kuiva-ainepitoisuus on 40-45% ja pesutulos on huomattavasti parempi. Joo. Ja tietenkin sitten tarkoittaa sitä, että vähemmän ajoa, että vanhoilla laitteilla niin ajettiin 3 kertaa viikossa tuommoinen kuorma-auto lava sinne polttolaitokseen ja nyt se tarkoittaa, että ajetaan 3 kertaa kuukaudessa suunnilleen. Siinä on niin kuin huomattava pudotus. Huomattava ero. Tietenkin kun ajetaan vähemmän ja näin, niin on paljon ympäristöystävällisempää ja näin. Kyllä. Ja siinä bonuksena niin tulee euroja taskuun, kun tonnit maksaa. Tonnit maksaa ja kyllä, näinpä se on. No miten, jos samanlainen projekti tehdään uudestaan, niin valitsitko sen Huberin toimittajaksi siinä? No ehdottomasti. Kun tämmöisiä hankkeita tehdään, niin aina hommat sujuu ja laadukkaita laitteita, toimintavarmoja. Näin me pyritään ollakin ja se on kiva kuulla sunkin suusta, että näin toimitetaan se mitä puhutaan. Niinpä. Joo. Minä kiitän. Kiitos.